Moikka! Käsitteitä pitäisi määritellä. Mä ajattelin määritellä, että mitä kiusaaminen on. Kaikilla on varmaan jonkunnäköinen käsitys siitä, että mitä se on. On varmaan kohdannut sitä joskus elämässään jollain tavalla, ikävä kyllä. Mutta miten se nyt noin niin tieteelliseltä kannalta oikeasti määritellään, niin se ei olekaan enää sitten ihan niin selkeä juttu. Tietenkin se pitää määritellä, että siihen voidaan puuttua, tiedetään mitä se on, että se ei ole vain joku semmoinen leijaileva tapahtuma, mitä tapahtuu, mutta vaikeata se on. Kuitenkin tärkeintä kiusaamisen määrittelyssä on, ja selkeää on tullut esille eri tutkimuksissa, että siinä on yksilöiden välinen epätasa-arvo, eli toinen on heikompi kuin toinen, toinen on vahvempi kuin toinen. Se on toistuvaa, jatkuvuus. Ja kaikki tämä on kuitenkin subjektiivinen kokemus. Se, minkä joku kokee kiusaamisena, on jollakin täysin fine. Joidenkin kahden ihmisen välillä se voi olla kiusaamista. Sitten taas joidenkin toisen kahden ihmisen välillä se ihan sama toiminta ei olekaan kiusaamista. Eli se yksilöiden välinen epätasa-arvo on se, mikä siinä merkkaa kaikista eniten. Ja koululaiset itse on määritellyt se esimerkiksi tälleen. Tämä oli mun mielestä ihan hyvä lainaus, että ilman syytä tapahtuva, toista oppilasta halventava tai satuttava toiminta. Eli myös oppilaat itse tiedostaa sen, että se on ilman syytä tapahtuvaa. Niitä on neljänlaista kiusaamista. On fyysistä kiusaamista, kaikki tietää mitä se on, tönimistä, potkimista. Psyykkistä, haukutaan. Sosiaalinen kiusaaminen, jätetään porukan ulkopuolelle. Ja sitten neljäs, mikä yleensä ei porukalle välttämättä niin tule mieleen, niin omaisuuteen kohdistuva. Kaikki on tietenkin nähnyt sitä, että jonkun tavaroita varastetaan tai heitellään jonkun reppua. Niin nämä neljä osaa muodostaa kiusaamisen. Ja näin on lyhyesti 2 minuutissa ja 10 sekunnissa määritelty, mitä on kiusaaminen.